Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Jos sä tykkäät tästä jaksosta, ihmeessä laita videolle peukku. Ja jos et saa vielä subannut mun kanavaa, niin subaa kanava ja laita notificationit päälle, niin sä et missaa seuraavia jaksoja ja kerro tästä sun kaverelles. Tällä hetkellä mun kilpailukauden ajan mun kehorakennuskoulu on -50%. Jos sua itseään kiinnostaa oppia enemmän treenaamisesta ja ravinnosta ja sä haluat itseesi kerätä lisää tietoa sen sijaan, että sä mahdollisesti maksaisit toisille ihmisille koko ajan rahaa, että he valmentavat sua, niin mä suosittelen kehorakennuskoulua. Mun kehorakennuskoulussa mä olen sun opettaja, en sinun valmentaja. Sä et ole minun valmennettava, vaan sinä olet minun oppilas. Ja mun velvollisuus on jakaa kaikki tämä tieto sinulle. Sä voit käydä kehorakennuskoulua täysin omaan vauhtiin. Opintoluennot tapahtuvat videoselityksinä, eli sun ei tarvitse lukea mitään järkyttävän suuria kirjoja oppiaksesi, vaan ainut mitä sun täytyy tehdä on laittaa video päälle, kuunnella mitä mä sulle kerron ja ottaa muistinpanoja ylös ja sisäistää se kaikki tieto. Mä itse suosittelen, että kehorakennuskoulua sä käyt 15-30 minuuttia päivässä maksimissa läpi. Koska sitä tietoa noista opintoluennoista tulee erittäin kovaan vauhtiin ja se on kaikista parasta käydä pieni määrä opintoa kerralla läpi, jotta sä pystyt sisäistämään sen tiedon. Kehorakennuskoulussa mä kerron sulle kaiken, mitä on proteiinit, mitä on hiilihydraatit, mitä on rasva, mitä lihaksia ylipäätään sun keossa on, koska sekin on aika tärkeä ja oleellinen tieto, että sä ylipäätään tiedät, että mitä lihaksia sun keossa on ja kuinka niitä aktivoidaan kuntosalilla. Mä opetan sulle kehorakennuskoulussa, miten sä voit luoda sun oman ruokavalion, miten sä luot sun oman treeniohjelman, lisäravinteet, miten sä poseeraat, jos sä haluat ottaa vaikka kuvia itsestäsi, tai jos sä haluat vaikka nousta kehorakennuslavalle asti. Kehorakennuskoulu sopii siis ihan kaikille ihmisille. Aloittelijoille, jotka eivät tiedä lajista mitään, sekä niille ihmisille, jotka ovat tehneet tätä hommaa mahdollisesti 10 vuotta, mutta haluavat viedä tietotaitonsa sekä fysiikkansa seuraavalle tasolle, sekä mahdollisesti kilpailla tai jopa tehdä tästä itselleen ammatin. Eli kehorakennuskoulussa mä en pelkästään opeta sua, miten sä pystyt valmentamaan itse itseäsi ja seuraamaan sun kehitystä ja tehdä muutoksia sun treeniohjelmiin, ruokavalioihin, sun muihin suunnitelmiin, vaan mä opetan sulle myöskin sen, miten sä voit valmentaa muita ihmisiä ja miten sä voit tehdä kehorakennuksesta ja valmentamisesta itsellesi ammatin ja sä voit esimerkiksi minun lailla valmentaa muita ihmisiä jopa toiselta puolelta planeettaa internetin välityksellä. Eli jos sä olet intohimoinen ihminen treenaamiseen ja ruokailuun liittyen, tervetuloa mun oppilaaksi. Meillä on myöskin Telegram-ryhmä kehorakennuskoululaisille, jossa oppilaat pääsevät kysymään minulta heidän opettajaltaan mitä tahansa tarvittavaa tietoa kehorakennukseen liittyen. Esimerkiksi, hei Timo, tässä on mun ruokavalio sekä treeniohjelma. Mitä muutoksia mun kannattaa tehdä, kun lähtötilanne on tämä ja mä yritän päästä tänne? Tai jos sä tarvitset apua poseraamisessa, tai sulla tulee ylipäätään mitään tähän lajiin liittyvää kysyttävää, niin siellä Telegram-ryhmässä sä pystyt olla suoraan yhteydessä minuun, sekä mikä parasta, sä näet mitä muut oppilaat kysyvät minulta, ja sä pystyt mahdollisesti oppia lisää heidän kysymysten kautta, koska joku toinen ihminen voi mahdollisesti kysyä sellaisen kysymyksen minulta, jota sä et itse edes ajattelisi, mutta sitten kun sä kuulet kysymyksen ja minun vastauksen heidän kysymykseen, niin sä opit myöskin heidän perspektiivin kautta. Pidemmittä puheitta, tervetuloa mun oppilaaksi kehorakennuskouluun ja nähdään podcastin parissa. Alkaa lähetys. Alrighty, olisiko jakso 4-7 varmaan. Vähän se mua ehkä hävettää tää mun työpöytä. Mä en oo sitä vieläkään jaksanut siivoa, mutta tämmöstä tää kisadietin välillä on, tietsä, että ei oo aina niin paljon energiaa tehdä kaikkea ekstraa. Varmaan ois töissäkin tehokkaampi, jos olisi asiat järjestyksessä kyllä. Mutta, joo. Tuomo, mitä kuuluu? Ei ole viikkoa juteltu, mitä juhannus meni? Siinähän se meni. Oltiin grillailemassa siinä kavereilla ja kysi tuli otettua vähän, mutta totani, oli ehkä vähän rankkaa toi seuraava päivä sitten, kun roppa kävi jotenkin niin ylikierroksilla, että en mä saanut nukuttua niin kuin koko yöaikana, niin oli vähän sitä rankkaa se
seuraava päivä. Tuliko syötyä paljon? Mitä? Tuliko syötyä paljon? Joo, kyllä mä söin silloin ihan hyvin. Tuli syötyä. Siinä oli BBQ:lla olevaa, mä en muista mitä lihaa, se oli oikein, ne oli panostanut niin kuin lihaa. Niin se oli BBQ:lla maustettu ja sitten oli jollain viskin makuisena, niin kyllä mä vedin sitä lihaa ihan hyvin. Kyllä mekin käytiin tuossa Hakalan Tonin luona grillailemassa eilen päästiin ja saunaakin, se oli siistiä, mutta lihaa söin aika paljon ja vähän leipää siihen sitten päälle. Meitsillä on tällä hetkellä 2 weeks out kisoista. Vähän semmoista niinku hammasta purra mennään. Treenaaminen ei ole kivaa, tiedätkö, että niinku voimatasot ihan paskaa, ei ole energiaa treenata. Treenaaminen on niinku pakkopullot. Yleensähän se treenaaminen on se päivän paras hetki, niin nyt se on semmoista ihan, niinku, ihan hirveetä lähteä treenaamaan. Keho on ihan ylirasittunut, tarvitsi vain niinku aikaa, niin mä haluaisin vaan niinku viikon olla poissa salilta ja nukkua, tiedät sä, vaan tiedät sä, niinku viikon. Tällaista mä tarvisin tässä tällä hetkellä. Kroppa on tosi väsynyt ja rehellisesti sanottuna nälkä vaivaa tosi pahasti. Et mulla oikeastaan alkoi nälkä vaivaamaan erittäin pahasti. Nälkä ei ollut ongelma koko prepin aikana, mutta ennen niitä mun toki kisoi Rioon, kun mä olin menossa, ja kun mä aloin tankkaamaan, ihan vaan riisille tälleen. Mulla oli muutama ateria alla, 2-3 tankkausateria hiilaria, 300-400 grammaa. Mä muistan, me ollaan lentokentällä, siis mä sanon Mellulle sillä, että oh fuck, että nyt mä tunsin, että nyt mä oon ihan kusessa. Se nälkätaso, se kasvoi niin vitun pahasti, että niinku just mulla tulee vaan mieleen se, mitä sä sanoit sille karnivoreille, että teki mieli syödä kaikki ihmiset vaan, tiedätkö, niinku, niinku mä syön vittu ihan mitä vaan, tiedätkö, tuon läskikasa tuossa vittu, mä paistan sen grillillä, se artanan läski, niinku, ja siis ihan, siinä voi olla myös se, että kun mä en oikein koko mun kisadietin aikana, ja ylipäätään kun mun lähti niinku silloin alkuvuodessa paino vaan putoamaan, niin mä en pitänyt mitään sellaista refeedia tai oikea tankkausta, että mä niin kuin tankkaisin sitten täyteen kertaakaan. Ja mä en tiedä, mutta siinä voi olla näitä juttuja, että leptinin tasot lähtee heittelemään hirveästi ja se nälän tunne on niin kuin, se on vaan yliampuva, tiedätkö, kun sun keho on niin kuin näännytetyssä tilassa, rasvaprosentti ihan minimaalinen ja sä vaan huutaa, että syö ennen kuin sä kuolet vittu nälkään, tiedätkö, niin kuin tyylisen, niin Se nälkä alkoi vaivaamaan siinä, että sitten sen kisojen jälkeen mä söin sitten päivän tai 2 päivää vapaasti. Sitten siinä meni pari päivää, se kunto meni jo siistiksi. Se meillä oli Mellun synttärijuhlat sitten viikko eteenpäin. Sielläkin mä pidin sen aika hyvän. Mä olin ketoosilla siinä. Ja mä menin ketoosi viikon ja mä pääsin, mun tippui paino siis, että mä menin aika kuivaksi ja kireeksi, että mä olin niinku 92,9, mikä on classic fysiikka raja mulla. Mä olin täysin tyhjä viikko ilman 0 grammaa hiilaria. Mut niinku oli 2,5 viikkoa enemmänkin aikaa, melkein 3 viikkoa kisoihin. Ja mä olin niinku psyykkisesti ja fyysisesti ihan loppu. Se mä niinku ihan niinku sellainen, että ei vittu. Se mä olin sellainen, okei, mä pidän cheatin illan, mä söin pizzaa ja jätskiä ja suklaalevyn. 3-4 kiloa nosti sitä höttöpainoa ja sehän lähtikin rapisemaan pois, mutta sen jälkeen, niin sen ekojen, ei kun tokien kisojen jälkeen, niin se nälkä on vaivannut tosi pahasti ja sitten ollut keho niin yliväsynyt, niin nyt on ihan semmoista niin kuin pakkopullaa ollut, että mä niin kuin eilen yölläkin mä vaan mietin, että nyt mä lopetan, että en mä jaksa mennä kisaamaan, niin kuin, että vähän oli sellainen fiilis, että ei vaan jaksa, nyt mä haluan vaan lepää ja nukkua ja palautua, tiedätkö, mutta meidän luvaa sanoa aamulla, nyt pää kiinni ja nyt on 2 viikkoa jäljellä, nyt painetaan nyt väkisin toi loppuun ja sit sä pääset huilimaan lepäämään, niin kuin, että kun mulla on nyt se qualification vuodeksi niin kuin noihin isoihin kisoihin, niin voihan mä mennä myöhemminkin, mutta mä vaan tiedän, että siinä vaiheessa, kun mä nostan jalan kaasulta ja painan kytkintä, ja otan vähän easy, niin
siitä tulee monta viikkoa dietattavaa sitten takaisin, tiedätkö? Niin. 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 No, nyt painetaan, ja voihan se olla, että sitten kun saa, pääsee kisaamaan, ja sieltä saa sitten taas uutta energiaa ja kaikkea, tiedätkö? Että et tässä on niin, niin pitkä aika viime kisasta tuohon kisaan tavallaan, ja ei välttis ole ehkä niin paljon enää mitä odottaa, kun on käynyt jo parit kisat läpi ja tietää mitä se on, miltä se tulee olemaan. Että seuraava kisa on toki, niin kuin, että siellä on niin 1000-2000 ihmistä yleisössä, se on iso lava, siellä on Brasilian parhaimmat, parhaimmat amatöörikehonrakentajat, että se ihmisi lentää ympäri Brasiliaa tuonne kisoihin ja siellä tulee isot livestreamit, missä on tuhansia ihmisiä. Siellä on Brasilian kuuluisimpia semmoisia kehonrakennus bodyskenen hahmoja kommentoimassa, tiedätkö? Niin kuin, että se on niin kuin tosi iso tapahtuma. Et enhän mä välttisi nyt siellä hirveän hyvin tuu pärjäämään, kun siellä niin kuin mietin, että koko Eurooppa kasantuisi samaan paikkaan, tiedätkö, yhtäkkiä. Että sen kokonaan tapahtuma se on, mutta se on iso tapahtuma ja siisti juttu, tiedätkö, kun tuo Riossa ei ollut juuri mitään yleisöä. Se oli vähän sen tyhjällä yleisöllä vähän poseerassa. Se oli vähän, niin kuin, vähän sillain tylsä. Että poseerasi, niin mitä ne ääntä ei kuulunut yleisöstä tai taputuksiin, mutta sitten kun on isoja lavoja ja sitten siellä on 2000 ihmistä ja sä heität tuplat sellaisia lavoja ja jengi fiilaa, vittu jää, tiedätkö, sitten kun sä kuulet, kun sä jännität, tiedätkö, kun jengi, jää, vittu siisti, kun näkästi, niin siitä tulee se niinku fiilis, tiedätkö, vähän sama asia joku voi kuvitella, jos sä on sitten rockistara, niin on se vähän eri asia, niin kun siellä 2000 ihmistä huutaa ja niin kuin, jää, vitu siistii, kun sitten se, että siellä, ei ole, siellä on 15 ihmistä, jää, niin kuin, että on se vähän eri asia. Niin. Se, että siinä mielessä, ja sitten toki mä haluan päästä parempaan kuntoon, ja mä olin tosi, ainakin mun tuli nyt puheenripuli, mä annan nyt laulaa vaan, mutta siis niin kuin, ei mitään. Niissä mun viime kisoista mä sain tosi hyvänlaatuisia kuvia kerrankin, thank god, koska aina kun mä oon ottanut jonkun valokuvaajapalvelun sieltä kisoista, ne on ollut vähän paskoja kuvia. Mutta nämä oli tosi hyviä kuvia. Ja mä katsoin niitä kuvia, että tälleen mun puhelimeen, mä katsoin niitä tälleen. Ja mä istuin monta minuuttia ja kattelin ja zoomailin niitä kuvia ja katsoin sitä mun koko elämän duunia, mitä mä olin tavallaan painanut sen eteen. Ja se oli 95% kunto. Ja mä olin silleen, että no joo, tossa on vähän paranneltavaa, mutta mä tunsin ylpeyttä siitä. Ja sellaista ylpeyden tunnetta niin kuin mä tunnen aika harvoin. Toki mä tunnen ylpeyttä joskus, jos mä onnistun jossain duuniprojektissa ja menee hyvin näin ja tälleen, mutta toi on semmoinen niin kuin intohimo ylpeys. Ja mä katsoin niitä kuvia, mä olisin, että niin kuin, vähän tuli semmoinen fiilis, että I made it, vaikka se nyt niin kuin, yksi paikallinen kisa, minkä mä voitin, jöö, olipa siis iso juttu, mutta niin kuin, sellainen, niin kuin, että mä pääsin hyvään kuntoon, mulla oli perse säikeillä siellä ja vähän oli ne vettä pinnassa, mutta ne oli hienoja kuvia ja mä olin ylpeisin mun fysiikasta ja näin, niin se oli sellainen, niin kuin, että kun mä katsoin niitä kuvia, niin se on että vähän semmoinen niin kuin onnistunut fiilis tuli, niin mä nyt toivon, että näistä tuli sitten samanlainen fiilis, eikä sitten taas päinvastainen fiilis, että mahalaskut, ei vittu, toi näyttää huonolta toi kunto, tai tiedätkö, että jos se kunto menee huonompaan, niin sit mua vituttaa, tiedätkö, sit mua vähän harmittaa, mutta ei, no, katsotaan miten se menee, mutta jos mä saisin edes vähän vielä parannettua ja saisin hyvän kokemuksen, niin mä luulen, että se on mulle tosi siisti juttu, että ihan sama mikä se sijoitus sitten tulee olemaan, koska dude, sitä ei voi tietää, minkä tasasta jengiä siellä tulee, tiedätkö, mä tiedän, että kehonrakennuksessa siellä tulee olemaan, niin kuin, siellä tulee olemaan niin kuin lähellä ammattilaiskehonrakentajia, niin kuin massoissa, tiedätkö, jotkut tyypit, toki siellä on painoluokkia, mutta sanotaan vaikka, jos mä vaikka pääsisin overalliin, niin mä tiedän, että mä seison aika lailla niin kuin ammattilaiskehonrakentajan vieressä. Mä näytän pienet lapselt siinä vieressä. Mä tiedän, että siellä tulee sen taso juttuja. Mutta mä yritän nyt mennä kahteen. Mä kävin nyt sen Classic Physique-painossa. Niin kokeillaan käydä se Classic vielä kerran. Katsotaan, miltä se näyttää. Ja sitten kun ne on lauantaina kehonrakennus ja sunnuntaina Classic Physique, niin ne ei ole samana päivänä, niin saa niinku pari päivää, no se olisi niin kaksipäiväiset kisat siinä sitten ja se on, ei tarvi lentääkään sinne, ei se Rio lentäminen ollut ongelma, mutta tuonne päästään autolla 2-3 tunnissa, että autoreissut ihan hauskoja kanssa ja mellua ajaa ja mä nukun siinä vieressä. Miten onks nois ensinnäkin muuten mieleen just, että varmaan yksi makeimpia varmaan kisoja olisi semmonen niinku just noi mitä mä nyt katsoin just tosta jotain uuden aika. No ei nyt silleen uutta, se oli itse asiassa viime vuoden, mutta katsoin yhtä
semmoista, mikä stand-up-esitystä en ole ikinä katsonut, mutta katsoin sille varmaan, mikä on magee, niin kuin, missä olisi magee päästä kisaamaan, niin vittu, kun siellä on sitä yleisöä, joku pipo, niin varmaan joku Vegasi. Se on varmaan niin kuin aika iso, siis silleen tapahtumana. Ja, totani, ja sit mun piti kysyä sitä, että totani, onks nois overrooleis, niin onks totani, sait sä mitään niinku tosta kisasta, sait sä mitään rahapalkintoa? Ei, niin ei. Mä sain kaksi purkkiä protskuja tai protskusipsejä ja jotain tämmösiä lisäravinnejuttuja, mutta itse asiassa oli hauska, se oli banaani acai makusta, mä katsoin sille ja sanoin, että tää on varmaan joku semmonen niin ylijäämä tuote, mitä paskanmakuinen protsku, mitä kukaan ei halua, tiedätkö, ne antaa näitä. Mutta se on tosi hyvä makuinen. Mä yleensä vihaan kaikkia proteiinijuomia. Ja. Ei vitsi, mä tykkään tosta. Wow, mä fiilasin tosta. Siinä mielessä ihan hauska, että mä en ikinä ostaisi tuollaista makua ja se oli tosi hyvä. Ei ole noissa ja. Kisoissa mitään rahapalkintoa. Itse asiassa just tänään mä näytin Mellulle, että taas kun tää on NPC-kisa, mutta IFBB on tosi iso täällä, niin niillä on overallissa moottoripyöriä ja taulutelkkareita sun muita, mitä ne antaa niin kun palkinnoksi. Et niillä on tosi useasti. Noissa kisoissa, noin IFBB-kisoissa, missä mä olin silloin Balnergambryssä, siellä ei ollut mitään, mutta ainakin tuossa viereisessä osavaltiossa on useasti kisoja, ja se taso ei ole kauhean iso. Niin se on oikeasti, mä katsoin silleen, että mitä helvettiä, miten nämä voittaa. Niin kun, et se Rion taso, missä mä olin, niin se oli paljon kovempi, mitä noin, mutta ne voittelee ihan upo uusia 70-tuumaisia litteitä, 4K-telkkareita sun muuta, vai mitä ne 8K-telkkarit nykyään on. Niin kun, et siinä mielessä siellä on siistiä, että mä sanoin just Mellulle, että tää on se oikea meininki. Että siellä on oikeasti joku palkinto niin kun sit oikeasti sille overall-voittajalle, koska on se vähän vitsi, että sulla on jotain proteiinipurkki. Joo. Kuinka monta protskupurkkiä mulla menee kisadiettiin, kuinka monta tonnia rahaa mulla menee kisadiettiin. Yep. Ai mä saan 20 euroa edes proteiineen, no vittu jipi. Mm. Mut siis en mä nyt vaadita, toki mä otan sen ja käytän sen näin, mut niin kun, sillä vähän niin kuin, että pitäisi arvostaa ehkä, koska ilman kisajia sulla ei ole kisoja. Niin me maksetaan se kisalisenssi ja värit ja valokuvaukset ja reissut ja kilpailun osallistuminenkin maksaa 60 euroa per sarja täällä. Ja, niin kuin, että, siinä mielessä mun mielestä kisajia pitäisi arvostaa enemmän, mutta nämä kisat, mihin mä menen nyt kahden viikon päästä, niin siellä on pro-kortti jaossa. Niin se on toki sitten, ja sitten siellä on, niin kuin mä sanoin, siellä on kaikki influencerit Brasiliasta tulee sinne, tiedätkö, isoja nimeä, olympiakisaajia sun muita, tiedätkö, se on niin kuin iso tapahtuma, niin aika nopeasti sieltä sitten ne overall-voittajat, kun saa pro-kortin, niin okei, sitten lisäravenne yritykset paikalliset, ne katsoo, okei, no paljon sulla on somessa seuraajia, ja ei, tuut se meille tekee hommia vähän, ja tässä voi olla potentiaali, tuleva nousi, ja täällä hieno genetiikka, okei, tiedätkö, että siellä tulee sitten yleensä niitä muita lisiä, sit jos sulla on esimerkiksi sosiaalista mediaa ja tälleen. Niin kun, et, toki siinä mielessä, että voi niin kun hyötyä jotain, ja sen takia tämä on iso kisa, koska you know, siellä on vähän jo niin kun jotain palkintoa sitten voittajalle. Mutta onko siellä niin kun, onko noissa kisoissa yleensä, niin kun, mitä mä oon ymmärtänyt joissain noissa muissa kisoissa, niin tuleeko niin kun siinä tulee voittajalle tulee semmoisessa, missä on rahapalkinto, niin voittajalle tulee se raha, mutta sitten kun on vielä niin kuin toi overall, niin siitä tulee niin kuin vielä erillinen, jos sä voitat senkin, niin saat sä sit siitäkin jonkun niin kuin palkinnon. En mä tiedä, onko amatöörikisoissa missään rahapalkintoja. Ne rahapalkinnot on vissiin vaan ammattilaisissa. Saattaa olla jotain yksittäisiä jossain, mutta siis ammattilaisillahan on rahapalkinnot sitten, se on yleensä se 10 000 voittajalle, joka just maksaa se sun prepin takaisin, mutta ja sitten saa paikan toki olympiaa. Eikö se ole PCA-kisoja käynyt toi Sihvonen, mistä se voitti yksistäkin kisoissa, voittiko se joku 15 000 puntaa vai mitä se voitti? Eikö, ne on IFBB. Se oli IFBB. Ainoa IFBB, joo. Onko niitä enää niitä PCA? On ilmeisesti Briteissä tai jossain, mutta ei ole niin kuin, ei ole niin iso. Oho, mä panon näin. Kun mä katsoin jotain PCA-kisoja joskus, niin, oli Briteissä, se oli niin päävoittajalle oli niin kuin 45 tonnin toi, totani,
pääpotti. Tästä on joku 2 vuotta varmaan sitten, vuosi kaksi sitten katoin. Niin siellä oli Briteissä, se oli, oliko ne Lontoossa vai missä ne oli ne kisat, niin siellä oli päävoittaja 45 000 puntaa vai miten se oli. Johan noissa isoissa ammattilaiskisoissa, Arnoldeissa sun muissa, niin niissä on sitten, no viime vuonna oli 300 tonnia voittajalle, että sehän on jo niinku iso omakotitalo sun muuta, mutta ja kakkonenkin sai jotain 70 tonnia sun muita, että onhan siellä niinku isoja palkintoja sitten. Joo. Että tota, jotain mun piti sanoa, me puhutaan kehorakennuskisojen palkinnoista ja ylipäätään kaikesta kisaamiseen liittyvästä, ollaan tässä höpötelty mun tulevista kilpailusta. Onko kehorakennus teidän mielestä kannattava ammatti? Kannattava homma. Kannustava ammatti. Kannattava ammatti. Tai kannattava. No, siihen sisältyy se, että sä teet sosiaalisessa mediastöitä, että mä sanoisin, että sä some-influensseri, jossa, että kuinka monelle ihmiselle maksetaan pelkästään siitä, että sä kisailet sun muut. Mm. Että niin, mutta jos ajatellaan, että sä teet sitä, isommat potit tulisi sieltä kisamenestyksen kautta. No ei ole kannattava missään nimessä. Mm. Niin munkin mielestä. Aika lyhyt ura, hirveän pitkään, ei pysty kyllä huipulla kisailla, ainakaan isoissa kisoissa. Ja mitä luultavamme hyvinkin brutaali kropalla jossain vaiheessa. Ja kyllähän se, mitä noista olympioistakin huomaa, niin kyllähän ne on aika pitkälti kaikki niin kuin ruvennut tekemään jotain vaatebisnestä tai jotain, mitä mä, H.J. Cutlerillakin, jos se on joku oma kenkä bisneshomma. Cutlerilla ja vaikka mitä bisneksiä, mutta siis on. En ne, mä sitä, ne mut kaikkiaan tekee jotain muuta, niillä on jotain lisäravinne-diilejä tai jotain valmennus. No valmennuskuviot ei välttämättä enää sen tason tyypit hirveämmin tee. En ne ole sitten enemmän sellaista niin kuin laajempaa somettamista. Mutta jos mietitään vaikka mua, niin kyllähän mäkin tavallaan tästä teen, että mä oon some-influenssari, mä myyn treeniohjelmia, valmennan ihmisiä, opetan ihmisiä, mä pidän nimetä itteni kehorakennusopettajaksi, niin kun, että mä opetan ihmisiä treenaamaan, syömään, nostamaan voimatasoja, ja mulla on erilaisia palveluja siihen, ja sit siinä ohella mä kisailen ja teen tätä mun omaa urheilijauraa, että ei se urheilijaura varsinaisesti maksa mulle takaisin, mutta sitten kun mä kuvaan vlog-videoita, sieltä mä saan sieltä näkyvyyttä, ne myy mulle ohjelmia, että mäkin niin kun näen sen vaan sijoituksena omaan yritykseen tavallaan, että Sun massi tulee suurimmalta osalta kuitenkin somen puolelta, luulisin, eikä itseni. Juu. Siis siellä puhutaan somesta, että some, että sehän on se, mistä se tulee. Mutta eikö sullakin ollut, Timo, niin kuin mahdollisuus siihen, niin nyt siellä pääs, kun sä asustelet, niin ollut siihen, niin kuin puhuttiin just noista lisäravinteista, että siellä on mahdollisuus, että joku lähtee sponsoroimaan esimerkiksi just hormoneilla ja tälleen, että se on siellä aika suosittu, mitä mä ymmärsin, kun me jossain vaiheessa jotain keskusteltiin. Joo, mutta tuota, toki se vaati sitä tuossa paikallisia tai brasilialaisia niin kuin seuraajia, että tuota, sitä toki voi tulla tulevaisuudessa, varsinkin kun alkaa pikkuhiljaa kielikin sujumaan sun muuta, että kun sanotaan, että seuraat 5 vuotta, niin se meininki voi olla ihan erilainen, että missä se massi tulee, että sieltä voi tulla enää kolikoita Suomesta ja suurin osa Brasiliasta. Että täällä on kumminkin se, että Suomessa olet kehorakennusstara, niin sulla on 10-20 000 seuraajaa. Täällä, jos sä oot kehorakennusstara, niin sulla on 100 000-1 000 000 seuraajaa. Niin se on vähän eri asia, että sä olet täällä Brasiliassa niin kuin tommonen testotimo kuin Suomessa testotimo. Mutta sielläkin on vissiin aika suosittuja ne, mitä mä oon nyt niitä brassipäänkin. Noit somettajia, mitkä on kehonrakentajia, niin siellä on vissiin aika paljon kumminkin tällaista, millä on seuraajakuntaa ihan hemmetisti ja tosi suosittujakin niin kuin semmosia. Mulla on tosi yksi, mitä mä seuraan, mistä mä itse asiassa sulle silloin linkkasinkin, mä muistin sen kehonrakentajan. Niin joo, taitaa olla just se. Syntoa kaveri. Joo. Oh my god, mulla on vähän aika. Näytä vähän tän ruokapornoon. Riisihiutaleita ja banaania, herra, valkoista. Mun piti kysyä siitä, mun piti ottaa tuossa viime vai edellisessä podcastissa, kun puhuttiin noista kaikista tuommoista kehonrakentajista ja voimailijoistakin yhdessä vaiheessa, niin piti sanoa, että ootteko te seurannut sellaista kuin Anatoly
on sen jätkän nimi Instagramissa, se on, ja, tai, ja TikTokissa. Siis mä en, se on joku kilpailija, mitä onko kehonrakennusta ja voimannosta on harrastanut. Siis se, on, se jätkä on sellainen niin kukkakeppi, mutta ihan täyttä kireätä lihaa. Ja siis se esittää aina saleilla niin kuin siivoojaa. Mm-hmm. Ja sit se menee nostaa siihen jonkun oikeasti joku 300 nostaa kevyesti maasta. Mä en taju sitä, että miten se nostaa niitä järkyttäviä massoja, niin kuin paperia, kun se liikuttaa niitä. No ensinnäkin se on voimannostaja, toisekseen no crossfit-painoja. Siinä saattaa olla 180 kiloa, jolla joku Diadabolt Sali Noobi vittu luulee olla nyt joku maailmanmestari, tiedätkö, kun sä olet tehnyt 10 kiloa limppuja toista kymmenseen satan tankoon ja sitten joku tulee 180 kiloa, niin se pystyy kävellä sen tangon kanssa mitä haluat. Joo, en mäkään usko oikein, että 300 kiloa lopulta, niin jos olet 300 kiloa tankoa, niin hirveän moni mielestä ei kävele sen kanssa. Mm. Ainakaan sillä, että se on tuossa etupainosana. Niin. Mutta onhan noita hyviä maastaveita, mä muistan omalta kisakaudelta tai kisaajalta sellaisen UKK Alex Pakhire tai joku tollainen Venäjältä, niin se oli joku 70-kiloinen tyyppi ja veti 350. Ihan järjettömiin romuille. Penkkaskin tyyliin 160-170 kiloa. Näin sitten raakana. Mä itse asiassa, kun mä puhuin silloin aikaisemmin teille siitä, kun mä halusin sen kyykkyhomma läpästä, niin mä oon nyt sitä omaa ohjelmaa, mitä mä rakensin patsiohjelmasta, en mä vittu, ei. Se on ihan sairas, kun mulla mun jalat ottaa niin helposti vastaan niin kuin tommosen lyhyemmänkin reenin, kun siinä on niitä sarjoja ja toistoja aivan saatanasti ja se kaikki hermottaminen ja se kaikki niin kuin, niin mä en niin kuin kymmenessäkään päivässä tunnu palautuvan niin siitä treenistä. Nyt mä otin mun faijapuoleen sit yhteyttä ja sitten se laittoi mulle yhden ton Jyryn vanhan semmoisen ohjelman, millä se neuvo, että kokeilepa sillä, kun mä sanoin, että miten jumalauta, kun sä oot treenauttanut mua silloin, kun teki mulle treenit yhden kerran, mä olin Tikkurilan tuossa voimailusalilla urheilutalolla, niin mä sanoin, miten helvetti mä liikuttelin 260 ja otin kuin paperi 19. Ja sitten tiputettiin siitä johonkin 230 ja mä otin sillä joku 16 toistoa. Niin mä sanoin, että miten vittu mä oikein tein sen. Niin sitten se sanoikin, että sä otit siinä sellaiset hyvät lämmöt ja sittenhän me lähdettiin melkein aika pitkälti. Saman tien iskettiin se 260 ja sitten sen jälkeen piti ottaa palauttava sarja, millä mun piti ottaa vaan joku 8, jolloin mä päätinkin sitten ottaa 16 toistoa, että mä halusin kokeilla, että paljon sillä tulee. Niin kuin, että niin se nyt neuvoi mua niin kuin reenaamaan silleen niin, millä mä saattaisin onnistua siinä platsin ohjelmassa, mikä olisi mulle semmoinen sopiva harjoite siihen. Se on vähän ongelma, että siinä tulee niin paljon volyymia, että sit se vaan tulee pitkäaikaisia tulehdustiloja ja sieltä voisi kyllä koitua loukkaantuminen sitten pahimmillaan sitten, että jos sä läpi yrittää treenata, että järki päässä, sitähän se on. Kyllä, kyllä. Mites Allanilla on treenit mennyt? Ukko ainakin näyttää kuntoon menevän eteenpäin. Kulkee, kun ei valita. Ei, se on joka päivä samaa settiä koko ajan. Ei tässä mitään. Tässä ei oikeastaan niin kuin minkäänlaista progressioa. Kun mä saan varreen tehtyä, niin se on erittäin fine. Aamulla tunnin lenkki, jossain vaiheessa päivää tunnin reeni, iltalenkkitunti. Joo. Ei tarvitse miettiä hirveästi vapaa-ajan käyttötarkoituksia. Päivä menee päivästä. 3 tuntia menee päivästä. Sitten kun on vielä niin kuin sijoiteltu vähän niin kuin pitkin päivää, niin yllättäen paljon menee niin kuin aikaa siihen. Mutta se on oikeastaan aika niin kuin tähän asti aika virkistävää ja sellaista. Vaikka tossu tietysti vähän välillä alkaa jo painaa tuolla aamulenkillä, niin kyllä aika innokkaasti kuitenkin menee vielä tässä vaiheessa. Joo. Mä valitin. Eikä reenilläkään, kun ei ole mikään sellaista niin kuin progressiota. Että sä menet sinne reenille ja sä teet sitä samaa settiä, haet vaan hyvää pumppia, niin ei ole sellaista stressiä, niin kuin, että on onnistunut, tuleeko hyvä reeni vai ei tule. Joo. Tosi stressiä. Itsellä on aika väsynyt olo kyllä nyt, just valitin tuossa, kun sä tulit, että vähän kyllä vituttaa.
tällä hetkellä tää tulee. Tiedätkö mitä, Timppa? No. Silloin kun vituttaa ja tuntuu oikeasti, että ei kulje ja maailma on sinua vastaan. Mene peilin eteen. Koita hymyillä. Jos et pysty hymyillä eikä tunnu siltä, että edes hymyilyttäisi, että et saa niin sitä hymyä aikaiseksi, tee se väkisin. Näytä itsellesi hampaat. Silloin ihan siis niin kuin henkinen kautta fyysinen vaikutus ihmiseen. Kun sä näet hymyilyä, se tekee sinusta hieman onnellisen. Fake it till you make it. Joo, kyllä, juuri näin. Joo, kyllä mäkin aina noissa mun... Me ollaan kuvattu siis V-logeja tuosta mun kisa. Prepistä. Mä en ole vieläkään julkaissut yhtäkään, meillä on monta jaksoa tehty, se pitää tehdä tekstityksiä sun muuta, me puhutaan englantia, väli portugalia ja sun muuta, tiedätkö, niin kuin, vitu sekavaa settiä, mutta tota, niissäkin mä yritän, että still smiling, aina sit niin kuin oikein väkisen hymyilee siihen, vaikka hirveästi niin kuin kiinnostaisi, että tota. Oot sä esimerkiksi, mä itse teen itselläni, että jos mulla on niin kuin raskaita aikoja, duunin tai että jos joku isompi prokkis menossa tai jotain, niin kun sä heräät aamu, se on se ensimmäinen hetki, se miten sä otat sen päivän vastaan. Että jos sä otat sen silleen, että voi vittu, tästä tulee paskapäivä, niin siitä oikeasti tulee paskapäivä, tavalla tai toisella. Mutta jos sä otat sen 10 sekuntia itsellesi, ihan vaikka 10 sekkaa, ennen kuin sä nouset sängystä ylös, sä ruvet kelaa, fuck, tästä tulee muuten hyvä päivä. Ja se on... Kuulostaa hirveän kliseeltä, mutta se vähän toimii. Ei, kun toi on ihan totta. Siis mä oon toiminut tässä viimeisen viikon ajan täysin päinvastaisesti. Mä oon annanut, ei vittu, tää on paskaa, mä en jaksa. Niin kuin, ja mä tiedän ton ajatusmallin, miten se pitää toimia tossa. Mutta se on tosi helppo niin kuin tavallaan sanoa, vaikeampi toteuttaa. Joo, ja siihen auttaa, että sä sanot se, ja se auttaa, että Melissäkin on tossa niin kuin tsempannut ja näin. Ja tota, ihmiset tulee tsemppiviestejä sun muuta, että se niinku jeesaa pikkusen, niinku tulee semmoisia, ah no jees, tulee itsessä ehkä, tuleekin se hymy itsestään hetkeksi aikaa, ah no joo, kiva, niinku, tiedätkö, että, mutta joo, kai tää kuuluukin tähän, että jos olisi vitu helppoa ja näin, niin missä se haaste on? No. Niin aivan, ja onko mikään sitten saavuttelemisen arvoista, niin. Jos ei niin kuin tarvitse nähdä vähän kiukkua sen eteen, niin onko se sitten sen arvoista. Mutta se on, mä yritän ajatella myös silleen niin kuin asioita pätkinä elämässä, eli nyt on näin. Jos on joku, mikä pitää tehdä, niin se on not, nyt kyllä. On näin. Joo. Mites Allanilla muuten meni juhannus, teikkö mitään ihmeellisempi? Mä grillasin tyttäreni ja vanhempieni kanssa tuossa. Kuumalla helteellä, pahvit jalassa. Voin sanoa, että pikkasen oli lämmin. Pahvit jalassa? Pahvihousut, suorat housut. Anteeksi. mä ajattelin, että sulla oli pahvilaatikko jalkojen alla. Mäkin mietin jotain pahvitossuja. Mietin, oliko se saatanan terassi niin kuuma, että laitat pahvilaatikko. Joo, siis aurinko paistoi suoraan tuohon terassille ja mulla ei ole varjoa tuossa, niin oli ihan sairaan lämpöinen. Voi sanoa, että pikkasen hikoilutti. Mutta sainpa homman hoidettua. Sytyin possua ja pesteltiin kuule vähän perunoita. En syönyt mitään niin kuin, ohi, mutta söin vähän enemmän. Mä söin eilen ohi vähän. Oi sua timaa! Mutta en pahasti. En mä tiedä. Siis, me oltiin tuossa kaverilla suomalaisella tuttavalla tässä. Kävin suomalaisessa saunassa, hän oli itse rakentanut sauna, päästiin saunaan täällä, se oli kova itse. Siellä sauna, aika kova. Siis mä söin vitusti punaista lihaa vaan, ja sitten mä söin muutama pala valkosipulileipää. Niin kuin, että... No mutta eihän se nyt pahasta. Ei, mutta sillä lailla. Kunto on ihan etenee vähän, ainut vaatii, kun treenaaminen on niin vitun löysää, ei ole voimaa, ihan semmoista vitu heiluttamista, niin sitten kun tätäkin on mennyt monta viikkoa, niin alkaa miettiä, että alkaako se lihas sieltä vähän sen sulaa, sitten jos alkaa vähän sulaa, se ei ole enää niin spinkeä, säikeinen siinä pinnalla, että miten paljon se vaikuttaa, että miten paljon kun mä alan tankkaamaan, paljon se palautuu ja näin, vähän semmoinen, että kunto vähän niin kuin vaikea arvioida sitä, että missä mennään tällä hetkellä sen suhteen. No mut hei Kela, mä lähdin tekemään tätä, mitä tässä nyt teenkään, niin ensimmäinen 6. mä oon viimeksi niin syönyt vähän. Tyttärillä oli synttärimys ensille kakkua.
Mutta siitä asti mä oon niinku tavallaan lähtenyt kirraamaan ruoan kanssa ja sitten liikunnan kanssa. Ja silloin kun mä lähdin, niin mulla oli 109 paino. Tänä aamuna mulla oli 105. Joten ei se hirveän nopeasti se paino sieltä niinku alastuu. Mutta peili toimii, niinku se antaa hyvää feedbackia. Ja myöskin senttimetri mitta, muutakin kuin alakerrassa. Joo. Mä meinisin kommentoida, mä en kommentoida, mutta joku poseerausvideo sulla oli ja se vittu sun kullis vaan pullotte sieltä saatana sorttaiboksereissa läpi. Niin mä meinisin laittaa, onko tää front dick pose tai joku tällainen, tiedätkö? Ei, no mut ei, jutellaan kikkelistä nyt vähän aikaa, kun otit tänne esiin. No jutellaan. Niin, milloin otti viimeis mitalla teidän kikkelin roikkuvan löysynä? Mitannut? En ole varmaan ikinä. Varmaan viimeksi joskus 20-vuotiaana. Kaikki tyyli. Me ollaan mitattu kikkeleitä. Mä oon varmaan mitannut oikeasti se joskus alle 30-vuotiaana viimeksi. Okay. Miksi pitäisi mittailla useamman kerran? Vaihtuuko se koko teillä vai mitähän? Mistä ei ikinä tiedä. On se kiva iloisesti yllättyä. Pumpatessa se itse asiassa voi muuttua, jos harrastaa pumppaamista. Itse muun muassa harrastan. What the fuck is pumppaaminen? Niin kuin... Penispumppu. Aa, siis ei hakkaaminen. Ei. Vaan se parantaa sitä paksuutta, se parantaa verenkiertoa, se saattaa jopa parantaa pituutta. Okei, no mutta niin päästään nyt tästä aiheeseen. Itselläni on sellainen nölli, että yleensä se menee, mä laitan sen niin kuin, se menee niin kuin kassien suuntaan sinne alas, köyryyn. Mutta tällä kertaa nostin sen tuohon sivulle. Ihan vaan nostin sen siihen. Se on ihan sellainen kuin se on. Minulla ei ole montaa emäntää ollut, joten voitte vaikka heiltä kysyä, että onko se sellainen ihan normaalisti. Tiedätte varmasti niistä emännistä, kenestä puhuu. Mm-hmm. No niin, oliko tässä nyt sitten järkevä selitys siihen dick pickiin? Ei, mä vaan mainitsin, että se näytti mahtavalle ja nostan hattua. Se... Sen mä muuten sanon, että on niitä päiviä. Mutta ei ole pyöräilysortsit. Siellä ei ollut alkkareita alla, okay, niin no, eihän se ne peitä mitään. Joo, no, mullakin on väliä, kun mulla on niitä Test Original, eli semmoisia spandex-housuja. Niin, siis pyöräilysortti. Jep, joskus kun mäkin on niissä ilman niin kuin boksereita, niin se pullottaa paljon kivemmin sieltä. Sit niin, mutta siis kun ei sulla ole mitään, niin kuin mikä peittäisi sen. Siis sehän piirtää ääriviivat ihan niin kuin kaiken. Meillä siellä on se, no jos vielä puhutaan kikkelissä, kun mulla on ympärileikattu, niin se nuppi sitten, pullottaa. Onko sä ympärilleen? Joo. Niin se mun nuppi pullottaa sieltä sillä vähän hassusti. Vähän niin kuin, että se on vähän semmoinen, tiedätkö, että se on semmoinen letku. Vaan se on semmoinen, miksi? Mä voin kysyä sitä samaa asiaa. En mä tiedä, se on aina ollut sellainen. Pitäisi varmaan mutsille soittaa ja kysyä, että hei, miksi mun kikkeli on näitä erilaisia. Haluatko kuulla hassua asiaa vaan ihan siihen aiheeseen liittyen? No. Mähän on siis ajatellut tätä samaa asiaa, että mä olisin käynyt nyppäseen essun pois sieltä ja ihan vaan why not. Jos on yli 35-36 vuotta, silloin mä olin joku 30 jotain päällä. Se on ollut niin kuin hupun kanssa siihen asti. Eletään puolet elämästä ilman huppua. Kokeillaan asioita. Käytkö sen nappaa? En käynyt nappaa, joo. En, sen aikana emäntä sanoi, että ei todella. Why not? Mun emännät on sanonut, että se on niin kuin hyvä juttu. Sehän on paljon puhtaampi. Siellä ei mulla tule sissijuustoja sun muita, tiedätkö? Hei, come on. Ei kellekään aikuiselle ihmiselle tule enää mitään. Ei niitä työs pitää oikeasti hyvin. En mä tiedä noista mitään. En tiedä. Siis. Mutta onks niin kuin mun on pakko kysyttiin mun sulta, niin kuin, että onks kertaakaan ollut, siis kun jotkut sanoo, että kun mä oon lukenut tosta, kun itsekin muun muassa mietin joskus aikanaan niin on lukenut tuosta, onko se sitten niin kuin, onko siinä riski niin kuin tulehduksille, kun siinä ei ole käytännössä suojaamassa ollenkaan? Kun hirveästi lukee myös sitä, että siinä on suurempi riski saattaa olla tulehduksille silloin myös, koska siinä ei ole mitään niin kuin suojaamassa sitä käytännössä. Vissikin just päinvastoin, että se on niin kuin puhtaampi, hygienisempi. Pari huono juttu on, jotkut bokserit hiertää sit sitä, että jos on niinku, mulla on tämmösiä niinku, vähän niinku silkkisiä boksereita, missä mä tykkään niinku käyttää, mutta jotkut on semmosia, tiedät, semmosia niinku
karheata kangasta, tiedätkö, tätä puuvillaa, niin en yhtään halua olla sinne niin kuin... Varmaan sellainen tekninen matsku ja semmoinen... Joo, uima. Niin, just sellaista uimahousun materiaalia on varmaan kaikkein parasta. Joo, vähän samat yhdessä. Mulla on samat bokserit, mä ostanut jostain Dressmanista joskus 2017. Mulla on edelleen ne samat 20-30 bokserit, mitkä kiertää melluissa naurata. Itse sulla on niinku reikiä noissa bokserit. Mä sanoin, tää on niin vitu hyvä tuntu. En mä halua vaihtaa, tiedätkö? Aina välillä, kun ne tekniset materiaaliset loppuu, jotka mulla on itse tällä hetkellä semmoiset normaalit, niin mä, heti kun mä vedän normaalin, niin ei se sillä, että se hiertäisi, mutta jos mä käyttäisin tosi vanhoja semmosia, niin se vähän on huomannut joskus, että sellaiset aika hiertää. Varsinkin jos sulla on jotain vitun pitkiä kävelyitä tai tälleen, tai jos sä oot harrastanut paljon seksiä sitten, niin se vaikuttaa ehkä näihin, mutta tota... Ei mites kyllä... tota niin... Kerro, sori, kun mä olen keskeyttämässä. Mulla on kysymys tuohon, jos kuinka harrastanut paljon seksiä, niin sit se tulee niin kuin slattipää vähän herkäksi, niin se tulee kyllä niin kuin vaikka essu. Niin varmasti, joo. Hittiä siinä jonkun verran, eni case. Mä voin vaan kuvitella, jos ei sitä essua siinä ollenkaan. Mutta onko teillä ollut sellaista ikinä, että teillä on tullut hiertymää, ja sitten joudutte kävellä sillä, että otatte boksereista jopa... Tiedätkö, kun mä muistan jo jotain hetkiä on ollut sillä, kun on vähän villimpi menoi, niin joutuu kävellä sille, että et bokserit hiertää niin paljon, että joutuu kävellä tai tiedätkö, tälleen, tai ottaa niin kuin bokserista tälleen kiinni, että se niin kuin roikkuu ihan täysin tyhjänä vapaana, ja sä ajattelet, vittu kun mä pääsen himaan, mä vittu upota mun kulli semmoisen satana bepantteen satana ämpäriin, tiedätkö. Oh my god, ei mulla varmaan noin villejä menoja ollut. En mä muista, että mulla itsellä, mulla just tosta hiertymään jutusta piti kysyä semmoista, että kun meillä kaikilla kolmella, niin ei meillä mitkään hirveän pienet reidet ole. Niin onko teillä niin kuin boksereista koskaan sitä, että niin kuin boksereit kun käyttää, niin et kun ne lahkeet alkaa vähän käystä, niin alkaa nousta liikaa tuonne ylös, niin ne tekee nivusia semmoista saatana inhottavaa niin kuin hiertymää. Niin siis joo, rakennuskauden varsinkin mä joudun vetämään niitä boksereita koko ajan alaspäin, joo. Jos on pitkillä kävelyllä, että ne reidet hinkkaa. Kyllä, vittu se on hirveetä. Mulla on ollut toi sama, tiedätkö, jostain 18-19-vuotias asti, kun sama. Mä sain ekan kerran reidet. Ei se siitä, että pitää olla X-kokoiset, vaan sitten dietillä ei mun tällä hetkellä ole mitään sellaista ongelmaa. Että ne jotenkin joo. Se... Kyllä, mulla hankaa sisäreidet yhteen kyllä aina. Joo. Joo, mulla on vähän lättäjalka, mä askellan vähän niin kuin polvet yhteen, niin se aktivoi sisäreitä tosi paljon kaikissa jalkareineissä. Niin se ottaa aika upeasti hittiä, kun se on sisäreissä. Vittu peruskalsareita ei pysty käyttämään, vittu niitä on kokeiltu. Sitten satana mä oon yrittänyt venyttää niitä aina tuosta munienkin kohdalta, niin ei vittu, ei pysty. Sieltä tulee aina, se tulee tuolta jostain sivusta ulos. Kyllä se on siellä pysynyt ihan hyvin typerästi sinne. Niistä tulee vielä enemmän, varsinkin kesällä, jos niitä käyttää. Niin itsellään sitten varsinkin, jos niinku on joku tyyliin rakennuskausi tai tälleen näin, niin vittu ne hinkkaa ne reidet vielä tekee entistä pahempaa. Joo, ei siis itsellä on ihan tuskaa kävellä kyllä niin kuin ilman pyöräilysortseja. Mä joudun haarustaa se sillä, kun mä olisi kakat hausussa, kun mä pakko heitellä jalkoja sivuun, kun muuten sattuu. Joo, niin. Joo ne pyöräilysortset auttaa tohon aika paljon kyllä. Että... Joo, kyllä. Ei hiedä. Heti kun mä ruvin käveleen, niin se oli kyllä ehdoton ostos. Sä teet sun kardiot ihan vaan kävely. Joo, mä siis vaan kävelen. Mä tsekkaan tuosta kellosta mun sykkeitä ja koitan pitää niitä siinä 115-120 kujaa. Mulle ei nouse sykkeet enää kävellessä välttämättä. Et kyllä mä nyt kävelen aika reippaasti. Sitten taas kun alkaa olla vähän väsynyt, niin sitten se alkaa löntystä. Niin mä luulen, että musta tuntuu, että se kävelee välttämättä. Mä haluan niin kuin tuntea hikeä, mä haluan, että pulssi nousee. Mä tykkään tehdä kardio sellainen. Mä haluan sen pitää just sellaisena matalasykkeisenä, mutta aika pitkäkestoisena ihan no. Senkin takia. Jos mun hengityselimistö ottaa hittiä, esimerkiksi niin kuin, se on yksi syy, minkä takia mä en niin kuin, kovia treenejä pysty ottaa. Et hengityselimistö, jos mä ruvan huohottaa kunnolla, niin mulla kestää siitä palautua joka on. Et sen takia mä en niin kuin, se ei ole tavoitteellista, että mä hengästyisin hirveän paljon. Kyllä mä sitten niin kuin, teen jotain HIIT-harjoituksia tuossa säkin kanssa, mutta ne on sitten ehkä pari kertaa viikossa. Joo. Vedätkö alla, niin sitten vedätkö tunnin lenkin yleensä vai miten sä? Joo, tunti aamulla ja tunti illalla. Joo. Säkkiä, jos tekee HIIT-harjoituksia, se 3 minuuttia töitä ja minuutti huiliin, niin mä yleensä sitten 5 erää
niin kyllä siitä on takki ihan tyhjä sen jälkeen. Kyllä. Itse tykkään kyllä. No, mulla on toi cross-traineri, mä vein vaan sitä. Kovasti haluaisin Stairmasteri. Täällä oli pari tosi halpaa Stairmasteri käytettyä myynnissä, mutta ne meni sitten nenän edestä, vähän ärsytti, mutta tota, se on... Kerrotko jointtia? Joo. Joo, all right. Eikö sun tuu tota munchiisit tosta? Ei. Ei, okei. Okay. Ei se siihen mulla enää vaikuta. Eikä tässä siis, jos mä ihan rehellinen, niin tää ei juuri vaikuta mihinkään muuhun, siis tää mitä mä nyt tässä teen, niin tota, muuta kuin sen, että mulla sellainen trembolonesta aiheutuva nakerus, ärsyntyminen, vähän sen lähtee, joka yleensä tulee mulla tässä iltapäivästä, kun mulla on suuri osa energian aamusta. Mä teen kardion, vatsalihakset, syön aamupalla, lähden tekemään töitä. Sitten mä oon kuluttanut fyysisesti kehoa, sitten mä oon käyttänyt päätä, tiedätkö, kun töitä, tehnyt tai keskustelua näin. Sitten mulla on aika yleensä semmoinen pieni sen, että mulla tulee tuo pillu tuohon silmien väliin. Sitten mä oon niin silleen tälleen vähän. Ja mä oon ollut tosi paljon nyt tässä, että mä oon vaan smokkaillut iltaisin, jolloin sitten, ja smokkaillut vähän enemmän, jolloin sitten mä rentoudun ja mä päästän irti töistä ja mä unohdan dieetin kokonaan ja katsellaan leffa ja syön illan vika-aateria ja juon siinä kylmää Coca-Cola Zeroa jäillä ja se on se herkku siihen, mikä niin kuin, että se on toiminut mulle tosi hyvän vastapallona. Mutta sitten jossain vaiheessa mä aloin huomaamaan sitä, että sitten kun se tuli se trembolone varsinkin, jos se kerkesi stäkkääntyä, kun mä käytin enantaattia, niin mä en vittu tykkää sitten niin kuin se... Semmoinen, kun, ehkä sitten kun on antiestrogeenit ja CA, pitkä dieetti, tai dieetti alla ja verensokerit, niin on semmoinen, vähän semmoinen, niin kuin, että... Tiedätkö tälleen? Ymmärrätkö mun naamasta, mitä mä haen takaa? mä en ole silleen, mä oon tälleen, mitä mä oon normaalisti, tiedätkö, testotimo. Mä yleensä aina hymyilen ja kaikki tykkää olla mun kanssa. Mutta sitten mä oon tälleen silleen. Niin, tää lähtee pois, ja sitten mulla tulee semmoinen... Tiedätkö, niin mä ehkä saan sen hymyn vähän niin kuin, että niin kuin tietynlainen ärsyntyminen mulla tulee. Mä oon nyt käyttänyt sitä tälleen, että aina jos mä tunnen, että mua alkaa vaan niin kuin, siis en mä sano, että tää tilanne, mä tykkään, tää on ollut mun päivän kohokohta, mä pääsen juttelemaan teidän kanssa. Ihan oikeasti, mä oon oottanut tätä niin kuin eilisestä asti, niin kuin, että me ei olla juteltu viikkoon ja näin, että mä en sano sitä, että tää on ihan paras hetki mulle, mut. Mä niin kun... Siltä mä vedän jointin ja vähän hermo kärryää tuolta. Ja... No siis kun se vaan tulee tähän aikaan päivästä useasti tällä hetkellä, mulla on sellainen niin kuin minimaalinen ahdistus, ärsyntyneisyys, pieni väsymys, niin kuin monta semmoista pientä nakertavaa tekijää, tiedätkö? Tää auttaa. No, anteeksi kun mä sanon näin, pahoittelen Melissa, jos ei hän halua, että mä tätä ilmoitan, mutta... Älä sit sano sitä, jos mä en tiedä, milloin me ollaan viimeksi harrastettu seksiä. Älä sano tommosia, pitää antaa kunnia sekä. Se ei tulla siis puhuta, jos niistä on pyydetty. Hmm. Ei, kyllä pitää kohan leikkaat. Niin, klik. Aloitetaan start. Mä en ole vaan jaksanut. Ei, siis no, varmaan antiestrogeenit, tiedätkö? Siis kun mulla on niin monta kisaa, että ne ei ole kerrannut nousta, kun mä otan niin kuin just ennen kisoja tyhjennän. Ei ne ole kerrannut nousta, että propionaatteja sellaistakään nostaa niin paljon. Niin sit kun mulla ei sitä tunnehormonia ollenkaan siellä, kyllä mulla niinku tänään aamulla tai yöllä oli kulli ihan pystyssä ja tälleen, mutta aamulla mä herään silleen ylikunnossa väsyneenä, niin ei mulla ole pillu mielessä yhtään. No mut silloin kun sulla on se kulli pystyssä, pikkasen nostat sitä emännän peittoa siitä vierestä, tuikkaat sen sisuksi, jos se herää ja on kiukkunen, sano tätä, sä oot vaikka... Ei, miten. Kuule, mä en joku, siis viimeksi kun me harrastettiin, mä tein ton yöllä, mä olin vaan silleen, että kulli on pystyssä. Sitten mä vaan käänsin melluja ja levitin haarat ja meni se 95 sekuntia siinä ja oli tosi tyytyväinen, että kerrankin sai, niin, että sä hetkeksi aikaa, mutta niinku, et, ei todellakaan vaan valittanut, ei kun mä nukun nyt, eikö se ole, vittu, oh my god, yeah. Nyt, no, se tapa, nyt se tapahtuu. No niin. Mutta tota, siis no, mä oon kysynytkin useasti, että hei, sano heti, jos alkaa, niin kuin, että jos
niin kuin oikeasti tarvit, niin sitten sit pidetään ilta ja näin, mutta... Anteeksi? Aikansa kutakin. Joo. Tämä on varmasti ohimenevä vaihe. Niin on, ja Mellu tietää se tälle, että se on niin kuin... On se kiva, jos jaksessa haluaisi, mutta... Onko teillä ollut sitten... No, Tuomo on nyt ollut vain yksi kisadiettiä alla, niin no, teillä nyt ei varmasti ihan niin kuin kunnon kisadiettejä, mutta on teilläkin varmaan sellaisia kausia ollut joskus, tai on, hormonit heitellyt. Mutta talvi on ollut välillä tosi, niin kuin, mä en tiedä mikä, miten tuo talven kaamos, tuommoinen niin pimeä aika, niin se vaikuttaa mulle tosi niin kuin voimakkaasti niin kuin mieleen. Sitten kun me tullaan tähän kesään, niin tuntuu, että se jänis herää eloon sieltä niin kuin ihan totaaliin, niin kuin, että koko aika on semmoinen koska. Mulla on varmaan hiilihydraattien leikkaaminen, se vaikuttaa. Ja mitä vanhemmaksi tulee, niin sen huomaa vielä radikaalimmin. Nuorempana ei kyllä huomannut, olit sitten syömättä mitään tai söit mitä vaan, niin silti kyllä se pyöri mielessä. Mutta nyt niin kuin sanotaan, viimeisen kahden viikon aikana, niin ei nyt mitenkään erityisesti ole kyllä tehnyt mieleen. Mitä niin mun piti, Timo, sulta kysyä, kun me ollaan monesti puhuttu siitä, että kun ennen kuin aloitettiin niin kuin tätä lähetystä tai silleen, niin oliko sulla niin kuin saman tien ennen kuin lähetys alkoi, niin oliko sulla nyt semmoinen niin kuin fiilis, että jes, että nyt niin kuin, että pääsee juttelemaan siis, äijien kanssa. Joo, se mä laitoin sulle puoli tuntia aikaisemmin viesti, että tuuthan sä ajoissa. Niin laitoit, joo. Ei, kun meillä on monesti, kun me ollaan Timon kanssa just puhuttu sitä, niin kuin, että siis me ollaan kahdestaan keskusteltu, niin puhuttu. Anteeksi, paha sytkäri, jatka vaan. Niin kuin meillä on ollut se fiilis, niin kuin, että kun just kun ollaan oltu käynnistetty niin kuin lähetys, sit me ollaan juteltu sit molemmat tuolla silleen, että vittu, kun ei olisi jaksanut niin kuin tänään yhtään. Mutta sitten tulee aina se semmoinen, meillä tulee aina niin kuin se hyvä fiilis. Ja nytkin, kun mä katsoin, kun Timo laittoi tonne noin, että tai sä laitoit sinne, että sä oot tulos kans, mä oon silleen, että jes, vittu, pallankin tulee. Niin kuin, mulla on oikeasti täällä kolmen poppolla niin vitun makea jutella. Meillä on jotenkin... Onhan monien muidenkin kaalus siisti jutella, mutta tämä niin kuin meidän kolmen niin kuin duo tästä tälleen, on se vittu sellainen kunnon klikki mun mielestä. Allan on hyvä lisä tähän. Niin kuin, on. Niin kuin, me ollaan Tuomon kanssa vähän ehkä enemmän samantyylisiä tämmöisiä nuoria ja tyhmiä. Ja meillä on tällainen vähän isällinen... Omeita ja salskeita. Ja sitten meillä on tämä niin kuin kulunut vanha setämies, joka kertoo sitten meille nuorille pojille, voi kuulkaa, kyllä te vielä jaksatte, kun te olette minun iässäni ja rikkinäisiä ja näin. No mutta kyllä siis täytyy sanoa, että ei se... Mä oon aina dissannut vanhuutta siis sillä tavalla, että kun mä treenasin joskus... No mä en tiedä, tunteeksi teistä tai tietääkö Juha Harjun esimerkiksi, niin mä treenasin, mä olin ihan junnu, mä rupesin treenaa vähän kovempaa, niin se pyöri niissä samoissa porukassa. Mä olin silloin vähän päällä parikymppinen, 22-23, niin se oli 10-11 vuotta mua vanhempi, niin mä muistan, että mä menin se 30 synttäreille. Ja mä olin sitten niin tiedätkö se tyyli, että mitä vittua sä edes jaksat tämän ja niin reenaa? Mikä vittu idea tuossa on? Tätä sä enää vittu kehittyy tai ei tuossa mitään järjestä. Ja anteeksi, et minkä ikäinen Juha oli? Minkä ikäinen Juha oli, kun sä sanoit näin? 30. Mä olin se 30-sillä. Niin, ja mä olin tiedätkö vähän yli 20. Mä olin se, että eihän tuossa enää mitään järkeä. Sä oot ikäloppu paska. Sä vaan hakkaat päätä seinään, tuossa mitään järkeä. Ja nyt mä oon niin kuin 40, plus 40 ja mä teen edelleen tätä samaa asiaa. Tuntuu itseltäni nyt sitten, että mä oon siinä jarruhommassa ja vittu sellainen, että onko tässä nyt sitten niin loppujen lopuksi mitään sellaista erityistä järkeä. No mikä se jarruttaisi? Meinaat sä niin kuin, että niin kuin sisäelimet no vai lihakset, jänteet, nivelet? Siis lihaksia pysty enää kasvattamaan. Ne on tässä. Nyt jos ne saisi kuorittua esille vaan se, mitä siellä on, niin se olisi riittää. Mutta ei tässä pysty enää kehittymään siis sillä tavalla, mitä no, vaikka parikymppisenä. Ei pysty. Tai edes kolmekymppisenä. Niin ei vaan kerta kaikkiaan. Ei kykene enää. Niin silloin mä sanoin sille Juhallekin, että mitä vitu järkeä tuossa on. Sä vaan hakkaat päätä seinään, suuntaat tuo energia johonkin fiksuun ja tee jotain muuta. Mutta näin se kato kohtalon koura opettaa. Ei mulla niin kuin ikää, niin kuin, en mä sitä, niin kuin, mä jopa kunnioitan sitä enemmän.
Ainut, mikä tässä just on, on se, että mä mietin tätä mun urheilija-aikaa, niin kuin että no okei, kyllä mä voin sanoa, että vaikka 4-5 asti voi ihan hyvin vaikka harrastaa keurakennuskisoja, tai vaikka 50 asti, että ei tässä niin kuin 20 vuotta jäljellä, jos haluaa tai pystyy ja kestää, mutta niin kuin enemmänkin, että nyt mulla on tämä mun urheilija-ura-aika, tavallaan intohimo-ura-aika menossa, ja mä tätä haluan nyt katsoa sen läpi, eli nyt se pitää vähän niin kuin tehdä, eikä sille, että se on enää välttämättä niin kuin aikaa, no tehdään nyt 5 vuotta ja muuta, koska oli aikakausia, kun mä tein, mä keskityin bisnekseen ja rakensin somea sun muuta, mä en ajatellut niin paljon urheilijajuttuja, niin kuin, että mun täytyy olla tässä iässä näin iso tai mitään, vaan mä kiertelin vähän maailmaa, koin asioita, elin tiedä, että mä rakensin tulevaisuutta, niin mä rakensin somea, bisnestä ja näin, joka on ihan hyvä, koska niin mä pystyn tehdä paljon enemmän asioita ja tiedätkö, mahdollistaa paljon enemmän, mutta nyt mulla ehkä ainut ikäjuttu mulla on se, että mä mietin, niin kuin, että nyt tota urheilijavaihe, ja mä omalla tavallaan jopa, niin kuin, että kun se tulee, se stoppi, on se sitten loukkaantuminen tai terveys tai mä tunsin jo saavuttavan se, mitä mä haluan ja kipinä loppuun ja haluan siirtyä pois. Mä oon ihan fine sen kanssa, että sitten me tehdään muita juttuja, tiedätkö? Mä voin olla semmoinen niin kuin vanhempi setä sitten, joka ottaa niitä nuoria tyyppejä, vie niitä vaikka kilpailuihin ja elää vaikka, jos mä haluan vaikka elää sitä kisajuttua. Musta on ihan kiva, tiedätkö, välillä ehkä viedä niin kuin kisaajia täällä paikan päällä, olla siellä mukana sitten ja auttamassa joitain yksilöitä ja kokea sitä kautta elää sitä kehorakennusta myös jatkaa ja antaa eteenpäin, jos on semmoinen fiilis, että niin kuin haluaa olla tuossa niin kuin tavallaan intohimoskenessä mukana. Mutta nyt mulla on tämä vaihe, että tämä on ainut semmoinen niin kuin ikäasia. Mä jopa odotan omalla tavalla sitä, että tämä stressi tavallaan tai tämä vaihe, ja sitten tulee enemmän semmoista vapautta. Koska tällä hetkellä mä välttelen kaikkea, mistä voi tulla loukkaantuminen. Koska jos mä teen jotain tyhmää, mä paskanan itteni, ja mä mietin, no nyt mä en enää voi harrastaa mun kehorakennusta, koska mä menin nyt tekemään tuommoisen ekstriimi tyhmän tempun, jossa mä loukkasin itteni, ja nyt mun kisajuttu vähän niin kuin meni siinä, tiedät. Mä niin kuin elän semmoista vähän varovaista, ja suunnittelen vähän niin kuin, että okei, no seuraat 5 vuotta, tarkkaillaan terveyttä, ja strategioida näitä asioita elämässä, priorisoida näitä asioita, ja mä voin tehdä tämän jutun, ja sit kun se aikakausi on ohi, niin sit tulee taas muita seikkailuja, ja treenityyli vaihtuu ehkä vähän sen ja tietysti tällaisia. Et mä niin kuin jotenkin mä en... ikään niin kuin nää. Ja joo, en mä käsi se, että mä uskoisin, että niin kauan kun sä saat siitä jotain kisaamisesta, urheilijan elämästä, niin ikä ei tuu sua estämään. Niin kauan kun se antaa sulle sen, mitä sä siltä haet. On se sitten onnistumisen tunne tai sitten ne hurraahuudot, mitä lieneekään. Niin se ei tule ole se, mikä sua estää. Ja sun terveyskään tuskin tulee olemaan se lopullinen sana, mikä sen estää. Jos lääkäri setä sulle sanoo, että Timppa, seuraavan kerran, kun sä pistät sustanonin kankkuun, niin sut lähtee henki. Niin jossain vaiheessa sä pistät sitä sustanonin kankkuun ja sä katsot, että no ei se henki nyt eihän lähtenytkään. Että se on päätös. Sitten kun sä päätät itse, että hei, mä en enää halua tällaista, niin sit sä vasta ruvet lopettelee sitä ja katsoo jotain muuta. Mutta mä en tunne sua niin kuin, ihmisenä niin hyvin, mutta mä uskon, että kuitenkin yrittäjäluontoisena ihmisenä, tällaisena niin kuin projektisuuntaisena ihmisenä, että varmastikin silloin, kun sä lopetat sen urheilun, urheilijatimppa, laitetaan kaappi ja hanskat menee naulaan, niin ei se stressin määrä, mä en usko, että se tulee pienentymään, koska sä haalit jonkun vastaavan. Sulla on se energia sun sisälläsi. Sä vaan ruvet kanavoimaan sitä jonnekin muualle, mikä varmasti se tuo mukanaan sitten sitä samanlaista stressiä ja päänvaivaa. Se on tietynlaisella ihmisellä, se on, mä uskon, että se on niin kuin lopullinen, se on elämäntapa enemmän. No voiko sä kertoa mulle, että mikä tämä stressi sulla tällä hetkellä on, koska sä elät just sitä, mitä mä ajattelen, että ei vitsi, kun olisi vaan aikaa, että sun ei tarvitse enää käydä välttämättä niin paljon töissä, niin kuin sulhan olisi tämmöinen tilanne, että sä oot vähän vapaammin pystyt olla. Ja... Mutta se on Timppa näin, että elämä ei niitä stressejä meille luo, ja elämä ei ole meitä vastaan, elämä on meitä varten. Eli sinä itse
sä ruvet itse itsellesi luomaan sellaisia asioita, on ne pyrkimyksiä, on ne kohteita, on ne projekteja. Sä ruvet itse itsellesi luomaan niitä stressejä. Se on vaan taivaan tosi. No mikä stressi sä tullut itsellesi nyt? Voit sä kertoa mulle esimerkkejä? Mistä se stressi? Mistä Allan? No, tällä hetkellä mun elämään ei kuulu niin kuin mitään niin isoja suorituspaineita, että sieltä niin kuin tulisi sitä stressiä. Mutta sitten taas, kun en enää suorita niin kuin työpuolella tai tekemisen puolella niin paljon, niin sitten sitä energiaa jää muuhun. Ja sitten se alkaa siirtyä ehkä tuonne henkilökohtaisempiin asioihin. Ja ehkä niin kuin sellaisiin, kun mä katson itseäni, missä mä olen just nyt, niin mä näen ristiriitoja siitä, missä mä oon toivonut asioiden olevan. Ja jos mä yritän niitä korjata sillä tavalla, että mä pyrin saamaan ne osat mun elämästäni sellaiseksi, kun mä haluan, niin ne aiheuttaa mulle stressejä. Mutta ne on enemmän sellaisia asioita, mihin mä en itse pysty täysin kaikkeen vaikuttaa. Ne on niin kuin sellaisia asioita, mitä olisi pitänyt jo tulla elämän aikana. Olisi pitänyt jo olla elämän aikana. Okei. Vaikea selittää nyt sen. Niin mä veikkailen asioita tässä, mitä niinku. Mut henkilökohtaisia asioita sellaisia. Ne tuottaa tällä hetkellä enemmän päänvaivaa. Mutta niin kuin mä sanon, että jos mulla ei olisi näitä, niin sit mulla olisi joku muu. Mä uskon, että mä itsekin olen tuollainen projektiluontoinen ihminen. Ja mä en ikinä, vaikka mä sanon kanssa, että vitsi, kun mä saisin tämän kaiken stressin pois. Esimerkiksi kun mä oon rakentanut omat yritykset, niin kun mä laitoin niitä pystyyn ja väänsin, niin sama fiilis, ai vitsi, kun mä joskus pääsen tästä oravan pyörästä, niin saat hetken irti siitä, niin sit sä huomaat, että hei, vitsi, mulla on tylsää. Mun tarvitsee kanavoida tää johonkin. Ja urheilu ei itselleni riitä. Mä voin juosta tuolla henkihieverissä ja oikeasti niin kuin lyödä säkkiä miljoona erää, käydä salilla 4 kertaa päivässä, mutta se ei ole sellainen kanava, mikä tyydyttää. Mun tarvitsee saada jotain aikaiseksi. Ja henkisiä, mun tarvitsee niin kuin tavallaan kasvattaa mua itseni henkisesti, se tyydyttää mua, tai sitten konkreettisesti saavuttaa jotain. Onko se sitten materiaa, onko se sitten mitä lieneekään. Mutta mä aina jotenkin luon itselleni sitä stressiä, mikä on tavallaan se hyvä asia. Sä et jää laakereille makaamaan, vaan sä pyrit koko aika mennä sinne eteenpäin. Ja se on yleensä ainakin itsellä on niin, että vaikka mä tähtäisin johonkin ja mä pääsen siihen, mä vähän aikaa on tosi tyytyväinen, mutta sit se, eikö mä näen jo tulevaisuutta, että hei, no mihin suuntaan tästä. Mä kuuntelin, aika, siis ihan kun kuuntelisin omaa päätä, mä ymmärrän sut, joo. Ihan, mä ollaan ihan samanlaisia tässä. Mä oon miettinyt tätä Allan kautta, kun mulla on tosi outo visio ollut useasti, siis niin kuin, että eläköityminen. Sanotaan näin, että mulla olisi niin kuin, sanotaan nyt vaikka, että mulla on 2 miljoonaa euroa nyt tilillä. Mä pärjään sen varmasti hienosti lopun elämää. Pystyn elämään just sen kaltaista elämää, kun mä itse haluaisin. Ja mä ostettiin nytten, nyt on allekirjoitettu laput ja näin, se meidän oma maatila. Ja sanotaan näin, että mulla on se maatila, mulla on 2 miljoonaa euroa. Mun urheilijaura on suoritettu loppuun. Pystyinkö minä irtaantumaan kaikesta tästä? Onko tuolla nikotiinikiekko siellä? Ei ole, se on tuossa toisella pöydällä. Pystyinkö mä irtaantumaan tästä kaikesta ja viljellä vaan mun hedelmiä ja kanoja ja lukea riippukeinuskirjoja? Hetkeksi kyllä, niin. Mutta se ei tule tyydyttämään sun sisäistä, sulle jää reikä sun sisälle. Tätä mä meinasin, tätä mä oon niinku miettinyt. Ei, niinku, sitä ei niinku mikään. Niinku, sä oot tekijäihminen siinä, missä minäkin, tai niin näin mä käsitän, kun mä katson sua ja katson, mitä sä oot tehnyt, niin sä aina pyrit saamaan, sä haluat olla niin kuin aikaansaava. Ja se, jos et sä ole, niin sä alat tuntea itseäsi. Onnettomaksi. Joo, tai niin kuin huonoksi. Joo, mitä, joo. Siis sen reijän sä joudut täyttämään jollain tekemisellä. Ja itsellänihän se on niin kuin se, että
mä menen tonne mun duuniin ja mä teen niitä asioita niin kauan, kun mulla tulee taas ihan hei, mulla on fine olla. Sitten mä teen sit omia juttuja ja bla bla bla, mutta mä täytän sitä reikää niin näillä mun omilla duuneilla. En usko, että tota, sä jäät sinne riippumattoon ja ajattelet keinut vaan siinä ja poltat jointia ja katselet pilviin. Jossain vaiheessa sä huomaat, että ei tää olekaan niin kivaa. Niin kuin ei pääse eteenpäin, tiedätkö? Että se, no siis silloin sä jämähdät paikalle. Niin, sit, että no mitä tässä oottaa? Miksi mä voisin kuolla? Miksi mä vaan kuolla pois? Niin kuin, tässäks mä nyt tätä? Okei, mulla on keskiviikkosi, kaverit tulee pelaa pokeria, torstaisin on latotanssit ja perjantaina on sitten toi juttu. Ja sit jos sä vaan pysyy siinä, niin kuin, että tiedätkö esimerkiksi, ihan näinkin tyhjä, tämä podcastin tekeminen on tosi hauskaa. Mä tykkään tästä, niin kuin mä sanoin, tämä on hauskaa nauhoittaa, varsinkin kun mä en näe kavereita, ei mun kaverit tule kahville tänne, ne on Suomessa, tiedätkö, tai sellainen. Mä pääsin juttelemaan, tämä on mulle semmoista niin omakaltaista terapiaa, tosi kivaa. Samaan aikaan mä teen jotain ja saavutan, vaikka ei se nyt välttämättä ole taloudellisesti ja ajallisesti kaikista paras rahallinen juttu, ja mä teen podcastin, missä on 10 000 näyttökertaa ja näin, ja se tulee muutama penni ehkä mulle, mutta mä teen jotain ja saavutan, ja sit mä oon miettinyt sitä, että joku tämän tyylinen asia, mistä mä saan tämmöisen samankaltaisen fiiliksen, olisi ainakin projektina menossa. No hei, mä teen tuossa tuon, ja mä saan siitä semmoisen niin tavallaan onnistumiseen eteenpäin menevä fiiliksen, tai jotain tämän kaltaisen, mutta kyllä mä sanotaan näin, että jos mulla olisi 2 000 000, niin ei se mun pankkitilillä olisi hirveän pitkään. Se olisi aika nopeasti sijoitettuna tuohon yritykseen, ja se mä rakennan tuommoisen firman, ja mulla on tuommoinen brändi tuossa, ja mulla on noin ihmiset tuolla tekemässä, ja se lähtee aika nopeasti eteenpäin. Niin kuin, Kaikki ihmiset ei ole sellaisia. Eli meillähän on oikeasti niin kuin kasapäin ihmisiä, jotka on tosi tyytyväisiä siihen, että ne herää aamulla, vetää spadduu parvekkeella, juo kahvia, kattelee nettiä, puhuu paskaa. Ei saa, siis siinä päivän aikana ne ei saa mitään aikaiseksi. Mutta mä en pysty mennä nukkuun, jos mulla on tuommoinen päivä. Mä en saa niin, mutta siis siinä on sellainen, mä näkisin, että ihmisellä on sellainen perustarve olla niin kuin yhteisön jäsen, olla, saada jotain aikaiseksi. Yksi niin kuin niistä muurahaisista, teet jotain. Sä teet jotain itsesi tai muiden hyvistä jotain, mutta sä oot niin kuin mukana elämään suuremmissa asioissa, mikä nyt lieneekään. Mutta sä oot niin kuin yksi kivi, mikä loksahtaa paikalleen ja sitten siellä rakennetaan isompaa palikkaa ja mitä lieneekään, näin poispäin. Niin, kaikille ihmisille ei ole sellaista tarvetta. Tai sitten se voi olla, että se luisuu meistä pois, kun me vaan tarpeeksi kauan istutaan perseellä. Mä en tiedä. Mutta jos kaikilla olisi, niin ei meillä olisi työttömiäkään. Nehän vittu jokainen vetäisi tuolta jotain. Mä lähden vittu myymään mäkkärillä jotain, kun en mä vittu jaksa istua himassa. ABC:llä hengailee ja no vittu, ei niin keis. Ne olisi vittu vaikka työntämässä tankkiin bensaa, jos 5 euroa, kiitos. Mutta jotain, että et jos niinku samanlainen drive olisi kaikissa niin kuin suomalaisissa, niin eihän meillä olisi työttömiä. Kaikki tehtäisi jotain. Edes vittu 2 tuntia päivästä käyt jakamassa lehtiä, niin sekin olisi jep, jotain. Jep, kyllä. Ja en tiedä, sitten kanssa jotkut ihmiset, kun kysyy, että tutustut uuteen ihmiseen, ja sä kysyt, että no mikä sun juttu on? Siinä, jos ne ei ymmärrä tuota kysymystä, niin mä yleensä sanon siinä vaiheessa, että no okei, no meillä ei ole mitään keskusteltavaa. Me ei puhuta samaa kieltä. No, me ei ole, niin kuin, että okei, no ketä muita ihmisiä nyt huoneesta löytyy. Niin kuin, ja, kyllä. Niin kuin, että jos et se osaa sanoa, niin kuin, no mun intohimot, mä tykkään ja mulla on tämmöinen kuvataidemaalausjuttu, mitä mä teen tai mitä ikinä. Niin okei, cool. Ja sitten kun sä puhuisit sen intohimosta ja kaikesta siitä energiasta, mitä sä laittaa siihen, niin on se sitten vaikka asia, jota mä en ymmärrä, niin se energia vaihtuu ja tarttuu. Ja niin kuin, wow, okei, tuolla on niin kuin, toi puhuu niin kuin oikeasti suoraan semmoista niin kuin halusta tehdä ja toteuttaa, että se, että jos sillä annetaan se 2 000 000, niin se tekee sitä kuvataiden maalaamista, eikä se mene vetä sitä spaddua siihen terassille ja juomaan kahvia ja puhu paskaa siellä Instagramia, tiedät sä. Joo, mutta jokuhan se voi saada siitäkin ja varmastikin saa, että käy niin kuin kehittämässä itseäänkin, eli käy sitten vetää sen 2 reeniä ja katsoo, kun hauis kasvaa. Niin, näin, mutta kyllä. Itselleni niin se ei ole niin kuin riittävä, että mun tarvitsee saada jotain niin kuin ehkä se ei ole tarpeeksi vaan niin kuin tärkeä sit itselleni se hauiksen koko, että se on sitten konkreettisimpia asioita, mitkä on mulle tärkeitä. Mun tarvitsee saada niin kuin niissä edistystä aikaiseksi, niin sitten mä tunnen, että mulla on levollinen mieli. Okei, mulla on kysymys teille. Tähän otan tähän loppuun yksi kysymys. Te voitte hetken aikaa miettiä vastausta. Palaisitteko te
25-vuotiaaksi ja saisitte 1 000 000 euroa, vai palaisitko sä 15-vuotiaaksi ja sä saisit pitää kaiken sen tiedon ja ymmärryksen, mitä sulla on? Ei mun tarvitse. Palaisin 15-vuotiaaksi. Joo, kyllä mä sanon myöskin, että sinne aika junioriin mä lähtisin. Eikä mun tarvitse edes kaikkea saada tästä mukaan, niin muutaman aika ison töppäyksen, kun jättäisin muistiin, niin mä korjaisin ne, niin se olisi aika kuin. Mä vittu ottaisin se 15-vuotiaan, mä tietäisin, että niin, se olisi niin helppoa niin kuin tehdä enemmän. Mutta mitä ei rahalla saa ostettua, tässä se näkee, kokemus ja viisaus, niin se ei tule. Tiedätkö, kun mä olin parikymppinen, niin mulla oli sellainen fyysis, että vitsi, mä oon aikuinen, vittu, mä kyllä tiedän, mitä mä teen. Mä en he voi vittuakaan, mitä mä teen, kun katsoo nyt taaksepäin. Ja sitten mulla oli ihan sama fiilis, kun mä olin 30, vittu, mä en tiedä, mitä mä teen. Mä elämä on vitun railassa ja mä oon niin kuin ihan bueno, vittu, mä osaan tämän jutun. Kun katsoo taaksepäin, mä teen, he voi vittuakaan, mitä mä teen. Niin nyt, kun mä oon katsonut ne vaikka ne 20-vuotiaat ja 30-vuotiaat ja nyt 40-vuotiaatkin, on ihan sellainen tasapainoinen fiilis. Mutta edelleen mulla on, nyt osaan katsoa, että hei, tässä koko aika opiskellaan. Ei ikinä tulla valmiiksi. Koko aika mennään niin kuin silmät suurena ja korvat höröllään. Ja on tavallaan sellainen asenne, että mitä elämä tullessaan tuo. Vittu, tämä kuulostaa taas kliseen vanhaan ulkoon. Ei, kun siis se on hyvä, koska mulla on tuommoinen fiilis nyt, mutta mä mietin just tuota, että onko mä sitten kanssa 40-vuotiaana, ajatteleeko mä, että vittu, mä olin kyllä hölmö silloin 10 vuotta sitten. Ei se niin kuin silleen varmaan hölmönä tee, mutta ainakin mä näen niin kuin omasta tekemisestä, että asioita olisi voinut tehdä paljon paremmin. Niin, no joo, tota, kyllä. Ja mä sanon ihan suoraan Allanista, niin sulta tulee Allan, niin tosi useasti ihan helvetin hyviä semmoisia filosofisia niin kuin neuvoja, elämä, mitä sä oot oppinut niin kuin elämässä, mitä sä oot käynyt läpi. Siinä määrin tämä, niin kuin tämä duo tässä meidän kesken on helvetin hienoa, koska sä oot niin kuin meitä vähän vanhempi ja sit sä oot semmoinen oikeasti, sulla on sitä tietotaitoa niin kuin elämästä enemmän kuin meillä on, vaikka mekin ollaan nähty elämää, mutta niin kuin sunkaan niin makea jutella. Niin kuin. No niin, tämä lähtee ihan pröystäilemaan. Mä voin sanoa tuohon, että mulla on se, no just jonka luona mä olin eilen, toi Hakalan Toni, en mä tiedä, oot sä Allan kuullut kaverista. Sulla on tosi huono nimi okay. Musta. Niin. Suomalainen kaveri, oli täällä Brasiliassa. No kyllä mä ajattelin, että nimi kuulostaa aika suomalaisen. Joo, mutta siis en puhu hänen asioista sen enempää, mutta hän on. Mä en tunne ketään, kella olisi ollut niin kuin hurjempi elämä kuin hänellä. Ja ne sen tarinat, niin siis kun se kertoo sen elämästä näin, niin kaikki on hiljaa. Ja kaikki kerää vaan kärpäsiä suhun. Niin kuin ne jutut, mitä se on kokenut ja nähnyt, ne on ihan niin kuin sellainen. Niin kuin. Ja sitten kun se on kokenut niin paljon paskaa, niin kuin. Siis oikeasti niin kuin kaiken näköisesti, että mä en tule ketään, kello sulla rankempi elämä kuin hänellä. Saisi mä kysyä kysymyksiä, sano vaan loppuasta, mutta se on se, joka kysyy kysymyksiä. Joo, niin sitten se hymyilee, mä en ikinä tiedä ketään muuta ihmistä, joka hymyilee niin paljon. Sä vastasit jo mun kysymykseen. No, niin. Siis se, ja se kun, siitä, jos ihan sama mikä se asia on, ongelma, tai jos puhutaan jostain, niin sen asenne on silleen, no joo, mutta nämä on tämmöisiä toimintamenetelmiä, mitä elämässä tulee, ja sitten täytyy vaan toimia sen mukaan, mitä tapahtuu, ja siinä mennään niillä, mitä on, ja selvitellään, ja sitten kyllä se elämä sieltä tulee, niin kun sen usko siihen, että everything's gonna be alright. No niin, se loppuun lopuksi onkin. Mä esimerkiksi, niin kun se harrastaa MMA:ta, ja mä kävin katsoa sen ottelun, ja se hävisi sen ottelun. Sä vähän sä turpaa siinä sitten, tiedätkö, ja polvi vähän vääntyi pahasti ja tällä, ja sitten se matsi oli ohi, ja mä menen sille niin tosi varovaisesti sen luokke, tiedätkö, niin kuin, että hei, voit tarvitse jeesi tai jotain. Mä en niin kuin silleen, että no, millä fiiliksellä se oikein on, tiedätkö, sä yhdistänyt turpaansa siinä tällä, tai en pahasti turpaa, se on hyvä ottelu, se meinas voittaa sen, mutta sitten se hävisi lopuksi, ja kävi loukkaantuminen tällä.
Ja mä menen sillä, että oh shit, uskallanko mä mennä tuon luokkeen, että et onko se vastaus, että paljon vittu nyt sitä vai mitä ikinä. Mä olin vaikka, mä en vielä tuntenut sitä ihmistäkään niin hyvin. Mä olin vähän sillä tavalla, että okei, mennään kokeilla, tiedätkö. Se kaveri hymyili enemmän, mitä mä oon ikinä lapsena jouluaattona hymyily. Ja se reaktio oli tää, näit sä matsi, vittu meni hyvin. Niin, mä olin sillä tavalla, että se vittu loisti kuin aurinko. Ja mä olin sillä tavalla, että kuinka pahasti sä olit tuohon päähän tuota hittiä, että sä tajunnut, mitä sinusta tapahtuu, sä niin kuin hävisit. Niin kuin, mä olin ihan kyllä, että hetkonen, onko tämä saanut vittu 20 aivotärjätystä, mikä tätä vaivaa tätä äijää, miksi se loistaja on vittu onnellinen tästä hetkellä. Niin kuin, että, kyllä se, aah, jo sattuu vähän polvea, ei vittu, mitähän tässä kävi, tiedätkö, aah, ja lonkka sitä kannettiin siinä. Mutta se Tonin kanssa itse asiassa saattaa tulla muutamia podcasteja tulevaisuudessa, että annan hänen sitten kertoa. Toki hän ei voi kaikkea niitä hurjaa juttuja kertoa välttämättä kameralle ja näin. Hän kirjoittaa myöskin kirjaa elämästänsä, mutta se on semmoinen niin kuin uskomaton ihminen monella tapaa, että tota, se on sen kanssa. Se on yleensä. Sen ihmisiä, kelle on sattunut elämässään isoja asioita. Ja nyt mä en puhu fyysisestä, no ehkä sieltä fyysisestäkin kärsimyksestä, mutta on sattunut elämässään niin kuin isoja loukkaantumisia myös henkisesti. Eikö ne jättää jälkeensä? Siis siinä mielessä, että niistä ihmiset tulee vähän sellaisia spookeja. Eikö ne on koko aika sellaisessa pienessä hälytystilassa, että vittu toikin kusettaa, vittu toikin satuttaa, toikin tekee tota ja toi työntää puukon mun niskaan. Ja, koska silloin niin monta kertaa jo tehty se sellainen, mitä elämä on hänellä ikinä tuonutkaan tullessa. Niin ne ihmiset, niin omat kokemukset sellaisista ihmisistä on, että ei, ne ei ole hymyileviä. Ne on vähän rikkinäisiä. Ja niin kuin oikeasti niin monta kuin ihmistä on, niin monta elämäntarinaakin löytyy. Ja joillakin on oikeasti karmivia, kaikkinen rumien juttujen kanssa, niin ne on tosi karmivia. Mutta tosi harvan tiedän, kun olisin just kysynytkin, että onko hän niin kuin positiivinen, mutta tosi harvan tiedän tuollaisia, niin ketä on käynyt paljon asioita läpi. Pysyy positiivisena. Niin, kuin. Niin että on niin kuin sille, että on hymy huulilla ja ei ole sellainen perusnegatiivinen, tiedätkö, että sä huomaat tällaisesta tiimistä, että se on vähän raskas olla jo semmoisesta. Kaiken se näkee jotenkin huonona tai sillä lailla. Valittaa. Yleensä kun puhuu asioista, niin sitten puheenaihe saattaa, no joo, toi tyyppi sitä ja tätä. Niin kuin, niin, kyllä, joo, ja se, että ei viitti edes lähteä, koska kävi näin. Ei viitti edes yrittää, kun ei onnistu. Ja ne on vähän raskaita tyyppejä. Nämä omat kokemukset sellaisista ihmisistä, kello on ollut paskaa oikeasti paljon elämässä, niin ne on tuntuudesta. Joo. Mutta kamppailijalla se voi olla sitäkin puolta, että hyvä matsi on itse asiassa voitto siinä tapauksessa, kun on otettu hyvä matsi. Se on jo henkisesti varmasti tosi hyvä fiilis, kun on ollut sellainen, on saanut vääntää ihan tosissaan, yrittää ihan tosissaan ja antaa kaikkensa. Okei, sieltä tuli se häviö, mutta siinä oli se hyvä matsi. Mm-hmm. Siinä on varmaan tärkeintä se, että, niin kuin, että kun se on antanut kaikkeensa, vaikka siinä tulee se häviö, niin se tiedostaa myös sen, että mä annoin kaikkeni ja nyt tässä kävi tälleen näin tällä kertaa. Ensi kerralla mä pystyn antaa paremmin, jos mulla esimerkiksi tulee ton tyypin kanssa uusi matsi, niin mä tiedän ne mun heikkoudet, johon mä pystyn panostamaan paremmin ja tälleen näin. Niin varmaan siinä tulee just semmoinen positiivinen asenne just se, että nyt kävi näin. Ja ensi kerralla käy niin kuin toisinpäin ehkä. Uskoisin myös, joo, että se, niin. Se no ainakin noin, mitä itse tuntee kamppailijoita, niin ne osaa ottaa tosi kypsästi sen, että parempi voitti. Mm. Niin just toi asenne justiin. Niin. Tietysti se, ne on, mitä on itse niin kuin nähnyt kamppailijoita ja nyrkkeilijoita. Et silloin, jos tulee niin kuin knockout, niin ne on, vaikka olisi hyväkin, mutta ne on, silloin ne on, että voi vittu tää on. Se on niin kuin sellainen, että ei. Jee. Sitä ne ei ole niin kuin vielä, mutta jos on niin kuin hyvä matsi ja tasavakinen matsi, niin kyllä ne on niin kuin ihan, että tämä oli parempi voitto ja näin poispäin. No, se oli sillä hauska, se oli se vastustaja oli vähän lyhyempi, se oli ihan kehonrakentajan näköinen, ihan vittu trembolone päässä, kireä, tiedätkö, liha, semmoinen just naamat tatuoitu ja tälleen, tiedätkö, ja
toinen edes vähän hoikempi ja pidempi tällä ja kestävä. Joo. Ja sehän väsytti sitä bodariisiin tai sitä lihakimppuun. Sitten se on ihan loppu. Mä vaan katsoin, että jes Toni voittaa nyt, koska se, mä näin sen vaan, se nojasi siihen häkkiin, se vastustaa. Se sitten mä vaan katsoin se, että on ihan kuin kyykkysarjan jälkeen, että tosta ei enää, niin kuin, että se on vaan polttanut se lihas sen hapen läpi. Mutta sitten ne kaatui siellä lopuksi ja se Tonilta taittu jalkasi huonosti ja se äkki taputti pois alta siitä. Mutta no. Mä muistan, mä huusin vaan siellä matsissa, että se on ihan pelkkää läskiä vaan se sun vastustaja. Sitten Tonilla oli se jalka kiinni just samaan aikaan, tiedätkö, tässä. Mä huusin, sitten se vaan kattoo silleen niin kuin ihan säikeen olevaa reittä, tiedätkö. Sitten se vaan sanoi, ei ole kyllä ihan läskiä tässä. Mitä sä puhut paska, että sä nää? Lyö sitä, kun vierasta sikkaa, lyö! Ai. No, mutta sit se menee jo. Puhdat silleen, että pure sitä, no. Sit se menee, mitä vittu. Tee Tysonit. Joo. No mut joo, hei, kiitos. Joo, laitetaan nappiin, me ollaan pitkä setti tässä takana. Kiitos Alla, kun tulit, sä lähdet tekee kardio tästä kävelyllä. Mä lähden tästä joo, sanon moikkailen tuonne alakertaa Tytsylle ja kysyn lähteekö se messiä, mutta jos ei se lähde, niin sit mä lähden huikkaa tosta. Se on aurinko paistaa vielä, kello on 20. Ihan sikamakeke. Mahtavaa. Pelti paljaaksi ja isulet nännit pystyy ja ei muuta kuin menoksi. No niin. Ja pyöräilysohtit päälle. No, nostat sen sun kullisen ja sun reiden päälle. Ja... No hätä. No niin. Pumppailet vähän Tuomolta pumppailuvinkit siihen vielä. Katsot vähän. Iltalehdessä kirjoitetaan kohta, että täällä on tämmöinen pervomies pyöräilysohtien kanssa. Ja järkyttävän kullin kanssa kävelee täällä. Jos sattuisikin menestymään kisoissa ja sitten sieltä tulee... Oho, no niin, sieltä paljastus! Niin, sieltä niin, nyt paljastuu! Alla menossa kilpailemaan. Ei se ei ole vielä sanota mitään. Kun kirjoitetaan se jonnekin, niin sitten se on julkista. Ja se on 5 päivää. No, sitä... tässä just ennen kuin sä tulit, mä kattelin tässä SKL:n listaa. Mä kattelin, että voi sattuisiko Alla niin nimi löytymään. Sieltä, mutta siellä ei kyllä hirveän monta kilpailijaa ole. Että... Keskiviikkoon mennessä sinne saattaa yksi tulla lisää. Onko keskiviikkona se ole, ei kun 30. perjantaihin mennessä vissiin pitää olla. Mutta ihme, yleensä näitä kisoja hirveästi, onko se, että tuleeko sitten viimeisellä viikolla, mutta minkähän takia SKL ylipäätään pitää vittu ilmoittautunut ajoissa? Mikä se pointti on, koska vittu, et sä mistään olympiakaan joudut ilmoittautunut ajoissa monta kuukautta etukäteen. Miettikää esimerkiksi sitä. Mä oon yhtäkkiä vaikka oli sellainen fuck it. Mä lähden tuossa käymään Suomessa ja mä halusin, no Suomessa 2 viikon päästä kisat, mä oon valmiiksi kisakunnassa, mä menen kisaamaan. En mä pysty mennä, koska olisi pitänyt vittu 3 kuukautta sitten ilmoittautua. En osaa sanoa. Vittu järk. Tää on ihan, tiedätkö, neitsyys on lähdössä. Siis, no eihän se ole vielä mihin, että sä mihinkään kisoihin on ilmoittautunut. Mitä sä selität sen? Mä sanon, se on lähdössä. Niin, ei ole lähtenyt. Suomen kehorakennusliiton kilpailut on kyllä niin kuin kisa, tai kehorakennuskisa, mihin pitää kaikista aikaisin miten ilmoittautua koko ei ole toista kehorakennuskisaa, mihin pitää noin aikaisin ilmoittautua. Ei sillä ole mitään väliä. Sillä ei ole mitään. Ai vitsi, tiedättekö mitä mä sanon tähän loppuun? No. Hieroin tätä sänkeäni. Olen siis erittäin karvainen miespuolinen ihminen. Mä eilen järsin itseni kaljuksi kaikkialta. Mä meni tunti. Niin, siis jaloista ja kaikki. Kaikkialta. Joo, mä tiedän. Siis mä oon aikaan hävitun. Siis... Ja puhutaan niin kuin, että sä vedit niin kuin koneella, eikö niin? Joo. Siitä, kun sä alat vielä höylää siitä toisen kerroksen päältä pois. Yep. Oh my god. Siis ihan siis nopeasti vielä sanotaan loppuun, niin kuin, että kisaviikko, tai esimerkiksi me tehtiin itse värit nyt viimeksi. Niin vittu, vedettiinkö ne joku 7 leijeriä, tiedät, semmoista pikkuhiljaa alettiin värjäillä ja sitten se aina parikymmentä minuuttia kerros, sitten odotettiin 10-15 minuuttia, että se kuivui, sitten taas kerros siihen päälle, sitten taas kerros, sitten seuraava päivä taas 3 kerrosta sen päälle ja meillä on hyvä strategia, miten me saatiin ne värit tosi napitettua. Vittu, sitä väriä on edelleen muussa, mä en saa sitä pois edes, eli me saatiin sen nyt pysymään mun kehossa hyvin. Mutta se prosessi, sheivaaminen, ei, vittu se kisaviikko on niin kuin oikeassa reissaa, että ilmoittautuu äkkiä yrität syödä välissä, sitten pitää sheivaa, sitten täytetä toi, sitten täytetä toi, sitten täytetä toi, sitten tunget suppoa sun perseensä, ja sitten niin kuin, ihan semmoista, niin kuin, tiedätkö, toimintaa. Mitä sun perseensä? Laksatiivi tulee pihalle.
paskat. No, no. Niitäkin joutuu ehkä... Onneksi mä en ole vielä laittanut nimeni mihinkään, tää alkaa kuulostaa taas aika kornista. Alla se, mihin vitu homma kilpailemalla mä en. Fuck this shit. Mitä mun pitikään laittaa hanuri? Haluatko mä seivaa mun persen ihan vittu niinku sileeksi? Sekin, että siinä pitää tunkea jotain vielä, on hetkonen. Nyt on vähän, että... En mä tähän allekirjoittanut tätä. Nyt tähän lähtenyt mukaan. Nonni. Näihin nauruihin ja tunnelmiin. Kiitoksia kaikille. Yes, nähdään ensi jaksossa. Moro. Yes.